Näsiä puolestaan on rehevien lehtojen ja lehtomaisten kankaiden niukkalehtinen pensas, joka pohjoisimmillaan kasvaa Etelä-Lapissa. Noin metrin korkuiseksi kasvava pensas on komeimmillaan toukokuun alussa, samaan aikaan kuin nimikkäkin. Punertavat kukat ovat ryhmittyneet varren latvaosaan. Ne puhkeavat paljon ennen lehtiä, hauskasti suoraan kasvin varteen. Lehdet puolestaan ilmaantuvat tupsakkeena oksien kärkeen. Näsiän kukista lähtee huumaava tuoksu, mutta kukkia ei kanta liiemmälti nuuhkia. Näsiän myrkyllisimpiä kasvejamme ja jo pelkkä haisteleminen voi aiheuttaa huimausta ja pahoinvointia. Kasveja ei kanta myöskään koskea, sillä kaikki näsiän osat ovat myrkyllisiä. Se on ilmeisesti kaikille nisäkkäille myrkyllinen, monille jopa tappava. Lehdissä on sen verran myrkkyjä, että hyönteisten toukatkin jättävät ne rauhaan. Lintuihin näsien myrkyt eivät kuitenkaan vaikuta. Linnut syövät näsien marjoja ja levittävät samalla kasvin siemeniä.